Pielavesi, verraten pieni paikkakunta, mutta täällä on liike, jossa on suuret valikoimat, erätarvikkeita, kalastustarvikkeita, metsästystarvikkeita, One Gear ja tältä tapaan pottukoira Jouko Kärkkäisen. Terve Jouko. Terve. Niin, ja minä tässä sinua heti haastattelun alkuun aio koiraksi haukkua. Tälle nimitykselle on ihan selkeä syykin ja se otetaan kohta esiin, mutta kerropas Jouko, millainen liike on One Gear? No se on tämmöinen, siellä on niinku erätarvikkeet, löytyy kalastustarvikkeet ulkona liikkujalle, että vähän kaiken sekaalaista juttua, mutta kaikille tämmöisiä ulkoilu- ja erähommiin pääasiassa. Ja teillähän on ihan loistavat valikoimat ja siksipä varmasti teille tullaan aika etäältäkin kaupoille. Joo, kyllä tullut, että Kuopiosta ehkä 200 kilometrin päästä on pisimmät, mitkä on tullut. Ja sitten ohikulkumatkalla Helsingistä tai tämmöistäkin soittavat käyvä ja näin poispäin. Verkkokauppa palvelee sitten ympäri Suomen. Kyllä, ihan mistä tahansa ulkomailtakin pystyy tilomaan, sattuu siinä olemaan. Niin, minä tuossa haastattelun aluksi sinua tituleerasin pottukoiraksi. Ei ole muuten minun keksimä nimi, se on tullut jostain ihan muualta, mutta mistä? Miksi sä olet pottukoira? No se on aika pitkä tarina, mutta kaverin kautta tuli aikoinaan se nimi, että se oli pottu muusikoira alun perin, mutta se on siitä vähän sitten lyhentynyt. Ja sä olet hyvin aktiivinen tubettaja, näin varmasti voisi sanoa. Joo, kyllä, että siellä tupen puolella tullut sitten niin arki kuin työasioita sitten kuvailtu. Työasioista puheen ollen, niin siellähän on aikamoinen määrä jo erilaisia kalastusvideoita. Joo, siellä on ihan avovesikaasia pilikkikaavelta ja viime vuodeltakin on, ja sieltä näkyy aika hyvin sitten, että mitkä viehet toimii ja mitkä ei. Kuinka pitkään sä itse, Jouko, olet kalastusta harrastanut? Oonhan minä sitä ikääni harrastanut, mutta sanotaan, että aikuisiällä tuli nyt takaisin sitten. Ja sitten kun rupesin videoita tekemään, niin siinä rupesin taas kuvailemaan sitä kalastusta ja sitä kautta sitten oikeastaan työllistyinkin tänne. Että. Niin, eli tämä sinun harrastus johti sitten yhteydenottoon One Gearin puolelta, että tulepas meille töihin, kun osaat näköjään tuon homma. Joo, näin se on ja siinä sitten samalla saa yritysmarkkinointia ja näin ikkästi. Niin pottukoira nimellä todellakin niitä videoita löytyy YouTubesta vaikka kuinka paljon. Ja itsekin tuossa lähtiessäni katsoin yhden pätkän, missä olitte jigaamassa ahventa välivedessä. Ja kyllähän sieltä saalista tuli. Joo, kyllä se oli varmaan tosi yksi reisu, että siinä oli iso ahven silloin hyvin syönnillä. Niin kyllä sitä tuli narrattua muutaman kilo ahveni. Kerropa sitten One Gearin asiakkaista. Kun tänne asiakas saapuu, niin onko hänellä jo tullessaan selkeästi mielessä se, että mitä hän tulee hakemaan? Kyllä niillä yleensä on, että kalastustarvikkeita tai metäisyys riippuu ajankohdasta, mutta kyllä ne aika hyvin tietää, mitä ne on tulossa hakemaan. Mutta tänne jos vaikkapa kalastaja tulee, niin on vähän niin kuin lapsi karkkikaupassa, että tulee varmasti semmoisia heräteostoksiakin tehtyä. Joo, kyllä siinä aika paljon se niitäkin saattaa tulla, että isot ikivalikomat ja tuolla, niin kyllä sitä väkisin tarttuu varmaan semmoista mukkaa, mitä ei ole suunnitellutkaan. Varmasti myös pottukoiran maineen perässä tänne tullaan ja sinä varmasti asiakkaalle mielelläsi sitten myös neuvoja jaat, että mikä toimii ja millä vehkillä kannattaa minnekin lähteä. Joo, kyllä. Neuvon kyllä tiedä paikan vielä ja varsinkin nuoria koetetaan sua kalastamaan ja harrastaa tähän hienon harrastuksen pariin ja mielellään autan kyllä. Mikäs muuten tällä hetkellä on tilanne nuorten kalastusharrastuksen suhteen? Onko nuorta polvea sieltä tulossa? Kyllä, sieltä on aika hyvin tulossa ja YouTube varsinkin, että sen kautta tavoittaa aika hyvin sitä nuorta väkkeä. Ne on saatu uusia nuoria mukkeja koko ajan tullut lisseen, niin se on hieno homma. Eli tämä harrastus ei pääse niin sanotusti ukkoutumaan? Ei se pääse, että koko ajan tullut uusia harrastajia, niin kyllä se jatkuu. Onko myös tyttöjä mukana? Kyllä, niitä jo, että on asiakin, että Kuopion päästä varsinkin löytyy jo, että semmoisia ihan, jotka on jo aika pitkälle päässyt harrastuksen parissa, niin naisiakin on mukana. Ja hänken on joskus pilkkimässä tuolla järvenjäällä käynyt, niin tietää, että kyllä siellä pilkkihommissa ainakin naisia aika paljonkin on mukana. On ja kilippailussa ja noita naisia on aika paljon mukana. Onko pilkkiminen sulle semmoinen rakas harrastus? Kyllä se on, että tässä kovasti jäätä odotella, että tämä on se tuskasi aika, kun odotella niitä ensimmäisiä jäätä, mutta pääsee pilkille. Niin, nyt ollaan semmoisessa välivaiheessa, että oikeastaan kesäkalastukseen ei oikein mahdollisuuksia enää ole, mutta jälkeen ei vielä pääse. Niin, kyllä. Sua nähdään, että kauanko on mennyt, että päästään sitten pilkkihommiin.
Entäpä tuo metsästyspuoli sitten? Harrastatko itse ollenkaan? No itse en ole niin metsästyspuolta sillä harrastanut, mutta sitten tieltä löytyy liikkeeltä sitten Lasse, joka hoittaa sitten tuota metsästyspuolta, niin sieltä löytyy siihen sitten neuvoja ja asiantuntemusta. Eli molemmat puolet on täällä niin kuin hyvin hanskassa? Kyllä, kyllä. Että joka puolelle löytyy semmoinen, joka harrastaa sitä tai näin poispäin, niin asiantuntemusta löytyy joka niin kuin alalle. Entäpäs jos ei metsästä eikä kalasta, mutta tykkää luonnossa liikkua, niin löytyykö teiltä esimerkiksi tekstiilejä ja muita varusteita sitten tällaiseen harrastukseen? Kyllä löytyy, että erätarvikkeita löytyy ja kaikkea retkeilytarvikkeita ja ulkoiluvaatteita. Jouko Kärkkäinen eli pottukoira One Gearilta. Tosiaan pilkikausi on kohta alkamassa. Onko jotain uusia juttuja, välineitä tai tekniikoita, joita ensi talvena pääsee kokeilemaan? No jikipilkkiminen on semmoinen, että sitä rupesin jo viime talvena niin koettamaan ja se on hyvin toimiva peli, että jos tasapainolla on pilkkinyt, niin kannattaa koettaa myös jikillä pilkkiä, että se toimii todella hyvin kesälläkin. Että. Käytetäänkö jikipilkkimisessä ihan samanlaisia jigejä kuin kesäkalastuksessakin? Kyllä käytetään. Yleensä käytetään niin tuommoisia vertikaalijikejä, missä on semmoinen haarapyrstö, että se uipikkii vähän niin tasapaino, mutta se on vähän elävämpi vielä. Ja se teho varmaan perustuu just siihen. Entä sitten pilkki vapaa? Käykö ihan tuo perinteinen malli vai pitääkö jigipilkkimiseen olla vähän erilaiset vehkeet? No kyllä sen pystyy aloittamaan ihan millä, kunhan vain joku vapaa on. Ja meilläkin on sitten tehty ihan niin sitä varten niin omat vapaat, että millä voi sitten jigiä uitella. No tuo akkupora sovitteinen pilkkikaira, sehän on ollut jo muutamia vuosia. Niitä varmasti paljon menee tänäkin talvena. Kyllä niitä menee, että se on iso apu kuitenkin, niin siinä jos päivässä joutuu tekemään monta kymmentä reikkiä, niin ei tarvitse sitten käsiä veivata, niin ne on aika suosittuja ollut. Eli One Gear sijaitsee siis Pielavedellä ja niin kuin tuossa jo Jouko kerroit, niin teillä on sellaiset valikoimat, että tänne tullaan aika kaukaakin kaupoille. Mutta nyt sitten viikonloppuna lähditte vähän muuallekin esittäytymään. Joo, eli Iisalmessa ollaan perjantai- ja lauantaista joulumarkkinoilla ja siellä meillä on sitten mukana kaikki kalastuspilkivehkeet, ihan kaikki löytyy ja sinne voi tulla ostelemaan ja kahtelemaan, mitä on valikoimassa. Ja Joukulta saa tulla kysymään sitten hyviä vinkkejä myös. Kyllä, siellä sop kysellä vinkkejä ja ihan mitä voi, että sitä varten ihan siellä ollaan. Pottukoira on paikalla. Kyllä.